Moikka kaikille! Tänään tehdään tämmöisiä supersöpöjä ja herkullisia cappuccino fudge -makeisia. Mä oon aika suuri kahvifani ja mä oon viime aikoina tykästynyt semmoiseen Espresso Housesta saatavaan jää-cappuccino juomaan. Se on tosi näyttävä ja ihanan makuinen. Ja kun mä bongasin tämän makeisreseptin yhdestä joululehdestä, niin mun täytyy tietenkin heti testata sitä. Mutta tämä resepti ei ole mitenkään hirveän helppo ja nopea, niin sitten mä päätin kehitellä vielä toisenlaisen reseptin, johon tulee vain 3 raaka-ainesta ja se on huomattavasti nopeampi ja helpompi. Sillä tulee vähän erinäköisiä karkkeja, mutta ne oli aivan tosi hyvän makuisia. Mä näytän tämän reseptin sitten tuossa videon lopuksi, mutta mennään ensin tähän ensimmäiseen reseptiin. Täällä mulla on tämmönen paksupohjainen kattila ja siellä on 2,5 desiä kuohukermaa. Sitten siellä on 2 ruokalusikallista voita. Tänne tulee vielä glukoosisiirappia, 5 desiä sokeria. Se kuulostaa aika paljolta, mutta toimii. Sitten on pikakahvijauhetta, vaniljasokeria ja pikkasen suolaa. Mä käytän usein leivonnassa tämmöistä kofeiinitonta murukahvia, jota mä tilaan ulkomailta, koska tätä ei löydy Suomesta. Tää on tosi kivan makuista, mutta mikä tahansa kahvi käy. Sekoitetaan nämä kaikki ainekset täällä kattilassa. Sitten lämmitetään tätä seosta, kunnes tämä sokeri liukenee tänne joukkoon. Tämän lieden lämpötila ei tässä vaiheessa tarvitse olla kovin suuri. Riittää, että se on semmoinen maks keskilämpö. Sitten kun sokeri on liuennut tänne joukkoon, niin nostetaan lieden lämpötilaa ja lämmitetään tämä seos 113 asteiseksi. Eli me tarvitaan tämmöinen lämpömittari. Nää ei ole kalliita. Jos tykkää leipoa yhtään enemmän, niin kannattaa ostaa tämmöinen. Tuohon nopeutettuun reseptiin ei tarvi lämpömittaria. Mutta jos omistaa lämpömittari, niin kannattaa ehdottomasti testata tätäkin. Ja tätä lämpömittarin anturia ei kannata laittaa tuohon pohjaan kiinni, koska sit se näyttää väärin. Pohja on luonnollisesti kuumempi kuin tämä seos. Ja ei kannata tohottaa ihan täysillä, koska jos tämä kuumennetaan liian nopeasti, niin tästä ei tule tasaisesti lämmenny. Siinä keskilämmön ja suurimman lämmön välillä kannattaa tätä lämmittää. Jos näyttää, että se lämpötila ei ala nousemaan, niin sitten kannattaa tietenkin nostaa lämpötilaa, mutta ei ihan täysillä. Kannattaa vähän siirrellä tätä mittarin paikkaa. Mulla on tällä hetkellä 110 astetta mittarissa. Tämmönen Fiskarsin paksupohjainen kattila on tosi hyvä. Tää seos ei pala pohjaan, mutta välillä kannattaa sekoitella. Sitten kun tämä seos saavuttaa sen 113 asteen lämpötilan, niin nostetaan kattila heti liedeltä kylmään vesihauteeseen, jotta se kypsyminen pysähtyy. Sen ei tarvitse olla siinä vesihauteessa kuin ihan 5-10 sekuntia. Nyt on soossi valmis. Sitten annetaan tämän seoksen jäähtyä 49 asteiseksi. Ei pidetä sitä enää tuossa vesihauteessa, vaan nostetaan pois liedeltä ja annetaan tässä jäähtyä. Sillä välin kun tuo seos jäähtyy, niin voi vaikka valmistella tämän vuon, missä tuo massa sitten kiinteytetään. Sen vuon tulisi olla noin 10x20 senttiä. Tämä on suunnilleen sen kokoinen, tämä on litran leipävuoka, toimii tässä tosi hyvin. Voi käyttää myös vähän leveämpää astia, vaikka kakkuvuokaa, mutta tällöin niistä makeisista tulee tietenkin vähän matalampia. Tämä vuoka kannattaa vuorata hyvin leivinpaperilla, niin sen massan saa tästä vielä sitten irtikin. Sitten kun seos on jäähtynyt, niin siirretään se yleiskoneeseen ja vahdotetaan sitä voimakkaasti tämmöisellä vispiläterällä, kunnes se seos paksunee ja siitä se kiilto ikään kuin häviää. Jos ei omista yleiskonetta, niin sit voi käyttää ihan käsivatkainta. Nyt tää seos on noin 80 asteinen. Murukahvikin sekoittu hyvin tänne joukkoon. Jos joku sitä tuossa aiemmin ihmetteli, tuommoinen pikakahvi ei oikein tahdo liueta semmoiseen kylmään tai edes lämpimään nesteeseen. Sen täytyy olla ihan kuumaa. Tää seos ei ole vielä täysin jäähtynyt. Tätä kannattaa sekoittaa koko ajan, koska muuten tähän muodostuu semmoinen pinta tuosta sokerista ja tähän voi tulla klimppejä. Mä ajattelin tehdä nyt niin, että mä kaadan tämän seoksena tänne yleiskoneeseen ja sekoitan ihan hitaimmalla moodilla sen verran, että mun ei tarvitse koko ajan sekoitella tätä.
Ja mä seuraan koko ajan tuota lämpötilaa. Kun tämä on jäähtynyt, niin sit nostetaan tämä nopeus ihan maksimille ja vaahdotetaan tätä seosta. Jos laittaisi töpselin seinään, niin toimisi paremmin. Nyt tämä seos alkaa olla jäähtynyt tarpeeksi, joten vatkataan sitä tällä voimakkaimmalla nopeudella, kunnes tuo kiilto häviää siitä. Täällä alkaa sörsseli olla valmis ja kaadetaan se sitten tänne vuokaan. Tämä seos on tosi tarraavaa tässä vaiheessa, niin kannattaa vähän voidella öljyllä käsiä. Kun tämä painellaan tänne vuokaan ja mä käytän nyt tämmöistä kertakäyttöhanskaa, koska mulla on aika pitkät kynnet, niin on tosi epähygieniset. Tämä on tämmöistä aika paksua massa. No en mä nyt tarvinnut käsiä tähän, kyllä tää ihan näppärästi tälleen asettu tähän. Toivottavasti tää on nyt vatkattu tarpeeksi. Musta näytti siltä, että ei tää enempää nyt vatkaantunut. Nyt tämä nostetaan jääkaappiin pariksi tunniksi, jotta tämä saa kunnolla jähmettyä. Ihan mielellään yön ylikin voisi antaa jähmettyä. Tälleen talvella on näppärä, kun tämä voi viedä ulos. Jos siellä on vähän pakkastakin vielä, niin sitten tämä jähmettyy tietenkin nopeammin. Sitten kun tuo massa alkaa olla jähmettynyt, niin valmistetaan valkosuklaakuorute vielä siihen päälle. Eli sulatetaan mikrossa valkosuklaa ja kerma puolella teholla 30 sekunnin pätkissä, kunnes seos on tasaista. Sitten joukkoon lisätään vielä teelusikallinen öljyä tai voita, jotta tähän tulee vähän kiiltoa lisää. Sitten vaan kaadetaan tämä kuorute tähän massan päälle ja tasoitetaan tasaiseksi. Ja mä raastoin tähän päälle vielä tummaa suklaata koristeeksi, mutta jos ei halua, että tuo tumma suklaa yhtään sulaa tähän päälle, niin kannattaa raastaa se siihen vasta sitten tämän valkosuklaakerroksen jähmettymisen jälkeen. Ja nyt nostetaan vuoka jälleen kylmään, jotta tämä valkosuklaakerroskin saa jähmettyä. Sen jälkeen tämä levy leikataan paloiksi. Tässä on nämä minun kuutiot, ja kuten näkyy, tuo massa ei pitänyt muotoaan hyvin, joten mä en ollut aivan tyytyväinen tähän reseptiin tällaisenaan, joten mä päätin vähän jatkojalostaa tätä, ja mä pyörittelin osasta massasta tämmöisiä pallukoita, ja laitoin ne pakkaseen jähmettymään ihan kivikoviksi. Sitten mä kuorutin ne valkosuklalla ja tummalla suklalla. Kuorutesuklaan joukkoon kannattaa aina lisätä öljyä, jotta tämä vähän notkistuu, niin tuo dippaaminen helpottuu. Varsinkin kun nuo dipattavat pallerot on jäisiä, niin tuo suklaa jähmettyy siihen pinnalle tosi nopeasti. Ja paksulla suklaalla on vaikea kuoruttaa. Tämä kuorutesuklaa saa olla aika notkea. Ja mä en ole temperoinut tätä suklaata, joten nämä tryffelit täytyy sitten säilyttää jääkaapissa. Huoneen lämmössä tuo suklaa pehmenee ja muuttuu vähän ruman näköiseksi, mutta jääkaapissa se pysyy ihan nättinä. Sitten vaan dipataan nämä pallerot tänne suklaaseen ja kannattaa haarukan avulla nostaa ne tuolta pois. Sitten vähän valutetaan tuota ylimääräistä suklaata takaisin tuonne kulhoon ja nostetaan nämä leivinpaperin päälle jähmettymään. Näin on nätti pallukka valmis. Ja nämä voi vielä kuoruttaa strösseleillä, mutta se kannattaa tehdä tässä heti kuoruttamisen jälkeen, koska tuo suklaa jähmettyy tosiaan ihan muutamassa sekunnissa ton jäisen pallon päälle. Näin on tryffelit valmiit, niistä tuli mun mielestä tosi nättejä. Ja näistä tuli ihan kivan makuisia, mutta tuo kahvimassa oli vähän liian sokerinen mun makuun, joten mä suosittelenkin käyttämään tätä seuraavaa ohjetta. Tästä tuli tosi kiva. Seuraavaksi mä näytän ohjeen näihin helppoihin fudge-makeisiin. Näistä ei alun perin pitänyt tulla tämmöisiä pallukoita, mutta tällä ohjeella ei oikeastaan saa tehtyä tuommoisia nelikulmion muotoisia paloja. Tälleen tää toimii tosi hyvin, näistä tuli aivan ihania. Ja mun mielestä nämä on ehkä vähän söpömpiä tälleen pallon muotoisina, vähän niin kuin pieniä kaakaokuppeja. Näitä varten otetaan paistinpannu. Laitetaan siihen vähän öljyä tai voita.
Sitten lisätään tänne joukkoon yksi purkillinen kondensoitua maitoa, eli tämmöistä sokeroitua maitotiivistettä, jota löytää perusruokakaupoista. Ja lämmitetään tätä seosta keskilämmöllä. Sitten tänne joukkoon lisätään pikakahvijauhetta ja lämmitetään tosiaan niin kauan, kunnes tämä seos sakenee ja karamellisoituu. Tuo kahvi kyllä sekoittuu tuonne joukkoon, kunhan tämä vaan kuumenee kunnolla. Tässä alkaa massa olla valmis ja sen voi kaataa sitten vuokaan. Mä tein tällä kertaa vaan puolikkaan määrän, joten mä käytän tämmöistä pientä pakastusrasiaa. Se kannattaa vuorata leivinpaperilla kauttaaltaan ja sit vaan kaadetaan massa vuokaan ja tasoitetaan pinta. Sit nostetaan tämä kylmään jähmettymään useamman tunnin ajaksi. Ja tähän pinnalle ei kannata tehdä sitä valkosuklaakerrosta. Mä kyllä kokeilin sitäkin, kuten näkyy, mutta tämä massa ei ollut kovin helposti leikattavaa. Tämä oli aika sitkeä. Tämän sai leikattua, mutta tästä ei tullut kovin nätin näköinen, joten mä päätin muuttaa suunnitelmaa ja pyöritellä tästä niitä pallukoita. Mä otin ton valkosuklaakerroksen vaan tosta pois. Se lähti itse asiassa tosi helposti. Ja pyörittelin nämä palloiksi. Näistä palluroista tuli tosi jämäköitä, paljon jämäkämpiä mitä tuosta edellisestä massasta. Kyllä mä suosittelen käyttämään tätä ohjetta, jos haluaa tehdä tämmöisiä palloja. Näissä tuli kivan kiinteitä, ihan super hyvän makuisia. Näissä maistui tuo kahvi tosi kivasti, eikä nämä ollut liian makeita. Mä sulatin tuon valkosuklaan uudestaan ja dippasin nämä puoliksi tuohon valkosuklaaseen. Sitten mä vielä laitoin tuohon päälle vähän tuommoisia suklaaströsseleitä, niin näistä tuli tämmöisiä cappuccinomaisia. Lasten kaveritkin tunnisti nämä cappuccinomakeisiksi. Mä olin tosi iloinen, kun kaikki tuntui tykkäävän näistä tosi paljon. Ihan huippuohje. Suosittelen ehdottomasti testaamaan näitä. Näistä tuli tosiaan superherkullisia. Aivan ihania ohjeita molemmat. Mutta jos jompaa kumpaa pitäisi suositella, niin kyllä mä sanon, että se on tää nopeampi ja helpompi versio. Tietenkin tuossa jähmettämisessä menee vähän aikaa, mutta mä ajattelen enemmän sitä valmistusaikaa. Se on nopea. Näin, toivottavasti tykkäsit tästä videosta. Kiitos tosi paljon, kun tulit käymään tällä minun YouTube-kanavalla. Tuothan pian uudestaankin. Moi moi!